Tervehdys ja oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa käydään läpi nämä loput länkkäriteemaiset setit, joita tuolta omasta lapsuudesta löytyi. Eli tässä on 4 tämmöistä hiukan pienempää settiä ja näihin kuuluu nyt sitten tämä näistä kaikista isoin, eli tämmöinen Ratsuväen vankkuri. Tämä on upea setti, vaikka pieni onkin. Siinä on hieno tuo kangaskin tuossa. Sitten meillä on tämmöinen figuurisetti, johon kuuluu ratsuväkeä ja sitten tuommoinen yksi hevonenkin. Hyvin tämmöinen pieni vaatimaton setti. Sitten on tällainen, mikä tuo on, maantierosvo ja sheriffi. Ilmeisesti sheriffi jahtaa kaveria, kun kaverilla on aikamoinen nippu rahaa kädessä. Ja sitten vielä viimeisenä on tämmönen ihan minisetti kanssa, eli tämmöisen maantierosvo, jolla on sitten myös tuommoinen kärry tuossa. Pienet setit, mutta ihan hienoja, kyllä niissä on hienot figuurit. Nuo Ratsuväen porukkakin on kyllä tosi hienosti suunniteltuja. Mutta aloitetaan vaikka nyt sitten tuosta kaikista pienimmästä, eli tästä keskeltä. Tähän ei tosiaan mitään ihmeellistä kuulu, eli yksi figuuri. Jälleen kerran tosi hienot vaatetukset, tarkkoja yksityiskohtia tuolla. Ja sitten on tämä valkoinen huivi, mikä on nyt käännettynä tuohon naama eteen. Oikein tyylikäs. Sitten on tämmöinen pieni tynnyri, niitä oli jo aiemminkin ollut Legoissa. Ja vähän tuosta irtaimistoa ja sitten tämmöiset pienet pyssykärryt siinä. Sitten on tämä Ratsuväen porukka. Tähän kuuluu 3 figuuria ja hevonen ja sitten on tuommoinen harvinaisen räjähtänyt puska tuossa. Että siinä ei ole ainuttakaan noita puskan lehtiä jäljellä, mutta ei se haittaa. Niin figuureista, niin tässä on ensimmäisenä joku tämmöinen upseeristoon kuuluva henkilö, Stetsoni päässä ja valkoinen huivi. Siinä on myös hienoja yksityiskohtia, että US-kirjaimet löytyy ihan sitä vyöltä. Sitten on joku tämmöinen rivisotilas. Hänellä on henkselit, eli hiukan vaatimattomammat varusteet päällä. Sitten on tuo hieno tommonen amerikkalaisen Ratsuväen tuo hattu. Ja lippu kädessä totta kai. Ja viimeisenä, niin tää on varmaan sitten joku kenraali oikein. On taas erilainen vaatetus päällä. Hyvin yksityiskohtaista tämäkin. Ja näillä kaikillahan on myös nyt tommoiset valkoiset hanskat kädessä. Se on hieno yksityiskohta. Ja sitten tämä yksi hevonen ja vähän dynamiittia. Ei sen kummempaa. No seuraavana on sitten tämä maantierosvon karkumatka. Ja tähän kuuluu 2 figuuria. Eli tuo sheriffi ja sitten tämä maantierosvo. Ja tällä on melkein sama asustus kuin sillä edellisellä maantierosvolla. Ja kasvot on samat, sillähän ei näkynyt, kun oli se huivi edessä, mutta tämän näköinen kaveri. Nämä on kaikki tämmöisiä karskeja, paksut viikset ja näin. Ja rahanippu kädessä. Sitten on tommonen pieni leirinuotio, jossa on myös paistinpannu. Tämä on hyvin kyllä autenttinen tämmönen länkkäritunnelmallinen setti. Ja näihin länkkärisetteihin muuten sisältö kans tämmönen ihan uutuutena mielestäni isot tynnyrit. Kun ne oli normaalisti niitä pienempiä ollut aiemmin. Ja näihin mahtuu ihan sitten figuuri sisälle. Et siinä mielessä kyllä hieno ja toi paljon lisää tähän länkkäriteemaan, kun sieltä on tynnyristä sitten kurkittu ja piileskelty. Sitten tuo yksi hevonen ja tommonen puska, mikä on vähän terveemmän näköinen, mikä se edellinen. Mutta näin, tämmönen setti. Ja viimeisenä on sitten nämä Ratsuväen vankkurit. Ja tähän sisältyy 1 figuuri, hevonen, sitten on tommonen tykki ja nämä vankkurit. Ja tässä on joku tämmönen oletettavasti aliupseeriston vaatetuksilla oleva hahmo. Ja ruskea hevonen oli. Ja nämä vankkurit on kyllä hienot. Siellä on molemmilla puolilla tuommoiset tynnyritasanteet. Sitten tämän saa tämän kankaan tästä heitettyä auki. Niin tuolla on sitten noot
kuljetustilat ja siellä on näitä tykin kanuunoitakin sitten sisällä aika läjä. Ja täällä oli sitten vielä takana tämmönen piiloluukku, tai en tiedä onko se piiloluukku, mutta siellä pitäisi noin, on tämmönen ratsuväen miekka. Tämä oli kans kyllä semmonen tosi hauska setti lapsena. Tuo kangas on vähän jo elähtänyt, mutta se on ainakin autenttinen. Ja tosiaan tykki kulkee tuossa vankkureiden perässä. Tämmönen pikkusetti. No näin on nyt tämä länkkäriteema sitten katettu ainakin toistaiseksi. Ja tämän jälkeen mietin, että voitaisiin hypätä sitten noiden ritariteemojen maailmaan. Niistäkin löytyy tuolta omasta lapsuudesta muutama setti, jotka on kyllä kanssa semmosia upeita ja liittyy paljon hyviä muistoja niihin. Mutta kiitos kun viihdyit tämän videon parissa ja heitä kanava tilaukseen, jos Lego-jutut kiinnostaa ja etenkin nämä siis klassiset Lego-jutut ja nähdään sitten seuraavassa videossa.